Tervetuloa jälleen Aslan GT:n pariin. Tällä videolla käydään läpi Sega Mega Driven Euroopan Launch Lineup. Ja osa näistä julkaisupeleistä ei todellakaan ole kestänyt aikaa. Mutta lähdetään silti katsoa, mitä sieltä löytyy. Sitten jokaisen pelin kohdalla pikkasen pelaamista, vähän kommentteja ja sitten jatkoon, ei jatkoon. Lähdetään tutkimaan. Ensimmäisenä pelinä meillä on Alex Kidd in the Enchanted Castle. Niin Rukitaan se sopii hyvin, koska mä oon täysin Rukitan pelisarjan mukaan. Okei, autoja voi tuhota. So far so good. Aarrearkut, tuusan, nuuskaksi. Okei, siitä loppu kenttä. Siili, olikohan toi Sonicin esiaste toi vähän hitaampi versio Sonicista. Vedetään sitäkin vaan turpaan, koska kaikki ongelmat tässä pelissä ratkee vetämällä turpaan. Mä arvostan toisaalta tässä pelissä, että tässä vedetään vaan kaikkea turpaan. Ihan mikä tahansa tulee auto, lentokone, preeriakoira, siili, kaikkea vaan turpaan kyselemättä. Preeriakoira turpaan. Tämänkin kenttäsuunnittelu ei ole mitenkään kauhean. Mut siis nää kentät on aika tällaisia flatteja, että nää pystyy aika hyvin läpäisee vaan juoksemalla suoraan. Siis äärimmäisen turhauttava. Okei, yllättävää. Noita puurunkoja voi pistää halki poikki. Minä äänestän tämän pelin osalta ei jatkoon. Rise from your grave. Rise from your grave. Toi on niinku badass, okei. Sitten mä tetään turpaa, sieltä nousee zombiet haudasta. Power up. Oi nyt, oi isot muskelit. Ei! Okei, power up, power up, power up, yes. Nyt! Ei saakeli, tää on oikeasti parempi kuin mitä mä muistin. Toi kohta. Vitsi, toi on badass. Welcome to your doom. Welcome to your doom. Vitsi, noi samplet on aivan päällikät. Yes! Tää peli ehdottomasti jatkoon. Kokeillaan practicea ensin. Club Select. Ihan hyvät grafiikat, se on pakko myöntää. Sitten voi valita ton, että mihin suuntaan toi veto lähtee, niin älyttömän hyvin noi jalat. Okei, mä ehkä about tajuun, siinä pitää painaa oikees kohis. Tää ehkä onnistuu jopa ihan hyvin. Mulla ei oo vaan mitään käsitystä ihan tarkkaan, että missä se reikä on. Menee ei saa. Ei tässä nyt mitään hävittävää enää, tää on mennyt jo niin pahasti vielä. Ei jumalauta. Mä en tiedä. Veriks meni taas. Oi, nyt ollaan lähellä. 2 yards remaining. Tän pelin kohdalla mun on pakko sanoa, että jatkoon. Ei siksi, että mä itse tulisin tätä enää pelaamaan, mutta mä näen, että tää on laadukkaasti tehty. Et jos ymmärtäis golfista jotain, niin tää on varmaan ollut tosi hyvä peli. Seuraavaan peliin. V tulittaa ja C kääntyy myötäpäivään ja A vastapäivään, niin tässä pystyy yhdellä peukalolla hoitaa kaiken. Ui! Mitä? Siis se tuli ihan puskista ja sitten se kaveri veti levyksi. Okei, onko tää jonkin sortin välivihollinen nyt? Huonosti signaloitu tuo, että milloin se ottaa osumaan, mutta mä epäilen, että ryppyreikää kun ampuu, niin se ottaa lämyskää siitä. Noniin, se oli siinä. Lisko ihmisiä vaan puskee ovista ja ikkunoista. Katsotaas. Siellä on turretta ja... Tää on niin perhana armoton, että tässä ei oo kuin toi yksi life ja sit kun se henki lähtee, niin se lähtee. Varovainen jatkoon, mutta ei mitenkään sillä innosta kirkuen.
Sitten lähdetään menee. Tässähän on sillä lailla, että jos tulee osuma, niin toi haarniska lähtee pois. Ja sitten kun sekin on lähtenyt, se lähtee sillä lailla, että toi ukko juoksee pelkät kalsarit jalassa. Ja sitten kun tulee vielä toinen osuma, niin sitten lähtee henki. Ai nyt on pelkät kalsarit jalassa. Ja sitten muuttuu luuran. Tää on makea. Niputetaan ne kotkat, noin. Pitääkö noit vaan väistellä noit tornadia? Joo. Paitsi sitten jotkut niistä on monstereita. Nyt on paha. Tää oli yllättävän helppo loppujen lopuksi, nyt kun sai niinku rauhassa tehdä. Hyvä tuuletus tossa. Sanoisin, että jatkoon tämä peli. Seuraavaksi meillä olisi tämmönen täysin tuntematon peli kuin Golden Axe, mistä kukaan ei varmasti ole ikinä kuullutkaan mitään. Kenellä me pelataan? Kehataanko me? Kyllä me nyt pelataan tällä hyvännäköisellä naisella. Death Adder. Toikin on niinku tosi hyvä nimi pahikselle. Tää on ihan älyttömän hyvä. Mä en ostaa kolikkopeliä kyllä ikinä. Tosis tää on niin hyvä arcade-käännös, että ei tässä jää miettiä sillä, että mitä menettää, kun ei pelaa arcade-versioa, koska no saatiin uusi lintu tästä näiltä ja sit noin isot jätkät on hito hyviä. Ui. Nyt tulee eeppinen taistelu torilla. Ui saakeli. Nyt niputetaan ne. Noin, pistetään kaikki palaamaan. Nyt tulee kovia äijä. Joo, tosi hyvä. Sitten se on hyvä, kun ne naureskelee sen jälkeen, kun ne on antanut sulle osuma. Tai sillä mä sen aina tulkitsen, että ne on niinku tolleen hekottelee. Mutta kaikille lienee selvää tässä vaiheessa, että tämä peli todellakin on jatkossa. Okei, siinä oli ihan tommonen hieno efekti. Ja sitten tommonen shimmeri ja sitten räjähdys vielä siihen. Tässähän on niinku romaanillinen tätä tekstiä alussa. Kuka näitä jaksaa lukea? Ja sitten toi potku. Se ei yllä kuin pari pikseliä eteenpäin. Jos se potkaisi vähän enemmän niin kuin näin, niin se kantaisi paljon pidemmälle sivusuunnassa. Tää lyönti todennäköisesti kantaa sivusuunnassa pidemmälle kuin tuo potku. Sitten nämä viholliset lentää tosta niinku jossain ihme... Tai ihan niinku, taisi joku flashipeli tai joku semmonen... Jeesus, mikä kartta! Ja tästä voi vissiin valita minne menee. No mennään tonne Colosseumille, jos siellä olisi jotain gladiaattoritaistelutyyppistä. No niin, sehän oli Colosseumi. Ja sitten tulee tämmönen niinku boss battle. Wannabe Hulkki. Se on niinku Hulk Hoganin ja Hulkin sekoitus. Silloin ne Hulk Hoganin viikset, mutta Hulkin vihreä iho. Lähinnä tylsä. Musiikit on huonot, pelattavuus on huono. Äänet on huonot. Nyt on kyllä paha. Mitäs luulette? No ei jatkoa. Tätä peliä en kyllä tuu varmasti pelaamaan enää ikinä uudestaan. Seuraavana listalla meillä olisi tän niminen peli kuin Mystic Defender, eli mystinen puolustaja. Hahmo on aika iso ja voi ladata tätä tulipalloa. So far niin kuin sanotaan, että tää on not great, not terrible. Mikä ihme alieni? Se näytti ihan alieni. Saakeli. Täys psykopaatti. Sitten siihen voi iskeä hittiä, mutta montako hittiä? No niin, hyvä. Ollaan taas siinä pisteessä, että meidän pitää tehdä se hyppy. Ei jatkoon. Siinä lyötiin jo odotukset kattoa saman tien. Olisiko nyt? Noin. Paskaksi. Saakohan tän tuhottua kanssa? Mua ärsyttää, kun tuolta spawnaa noita vihollisia, niin voiko sen räjäyttää? Riittääkö tämä? Ui, vitsi miten päheä. Oi.
Selän takaa kuvattu kohtaus. Okei, tässä ei voi samaan aikaan tähätä ja liikkuu, vaan pitää niinku tälleen liikkua ja... Okei, nyt ollaan Metal Gear Solid-tunnelmissa. Sillä erotuksella, että täällä voi vetää kaikki nippuun. Siellä on, eiköhän räjäytetä. I'm not a secret agent. No vitsi, et voinut etukäteen sanoa sitä. No se oli varmaan sit julkinen agentti se kaveri, kun se ei ollut salainen agentti. Se oli siinä. 2 minuuttia aikaa häipyä. Missä se exitti oli nyt? Noin. Joo, ei tää... Tää ei oo surkein mahdollinen lisenssipeli mitä voi olla, mutta... On tää kyllä aika monotoninen peli ihan suoraan sanottuna. Tossa on exitti, mutta pitikö ne 100% tuhota? Tää on kyllä turhauttava kenttä, voi helvetti. Eiköhän se riitä jo. Me saatiin aika hyvä käsitys tästä. Historian tällaisena preservaationa ihan mielenkiintoinen peli. Ja ei surkein lisenssipeli, mutta ei myöskään mitenkään erityisen hyvä, joten mä äänestän ei jatkoon. Joo, sydän olisi sanonut kyllä, että olisi pitänyt äänestää jatkoa. Siinä oli kuitenkin niitä hyviä hetkiä, esimerkiksi se kun se vetää sen Rambo-huivi ja niin takapäin kuvattuna sillä ilman paitaa ja sit niinku tälleen, mut ei. Noniin, Yuzo Koshiro. Se on legendaarinen äijä. Okei, joo. Eli Bstä heittää. Ja A on sitten tämmönen erikois. Nyt mä tuhlasin tällaisen. Okei, life näkyy tuolla. Ilmeisesti mulla on jonkin asteen suojakenttä nyt kun mulla on toi ninjutsu päällä. Ja mulla ei tullut osumia noista. Päheet samurait noi viholliset. Ja hyvät grafiikat. No niin puutun nyt, ei. Okei. Henkihän siinä lähti lopulta. Katos. Joo, se on niin hiton spesifinen liike, mikä pitää tehdä, mutta kyllä lopulta saatiin se niputettua. Tuon olisi voinut kommunikoida paremmin niin kuin pelaajalle jotenkin, mutta joo, kyllä sen sai lopulta tehtyä. Ja se on kertalaakista sitten kun tippuu. Okei. Ja on tosi armoton, oma aikansa tuote kyllä tää peli. Mitä? Ihan uskomatonta, että mä selvisin tosta. Ja vielä ekalla yrittämällä. Okei, tää on nyt joku ihan uusi kenttä sitten. Nunna, melkein tapoin. Toi oli hyvä. Noista mä en tykkää noista kuopista, mihin kuolee kerrasta. Kuinka monessa oikeasti varastohallissa tai tehdasrakennuksissa niin on jotain helvetin kuoppia, mihin jengi voi tippua. Sehän on niinku työturvallisuusriski jo. Mut miten noi feikki nunnat on päätynyt tonne tehdashalliin, että onko ne niinku mennyt tonne tehdashalliin noitten pahiksien kanssa, että no niin, ollaan täällä pimeässä ja venataan, että toi tyyppi tänne, että toi pelin sankari, että venataan sitä, että sit pistetään se nippuun. Hengailut tuolla tuntikausia sillä, että tuleeko se nyt jo sieltä vesiputauskentästä, että sillä on kyllä kestänyt hemmetin kauan jo. Ja nyt hei kuunnelkaa, se tulee. Sitten ne nunnat on sillä, että no niin, rooli päälle. Ja sit toi vielä nauraa rakaisesti päälle. Toi ei oo sellaista pelinautintoa ehkä mitä mä jatkoon ihan historiallisista syistä ja sen takia, että mä en halua, että Sega Mafia tulee soihtujen ja talikkojen kanssa tonne. Niin, otetaan se ihan ensimmäinen. Stuna on eka. No niin, no sinne sitten. Hienosti oli toi, että se lähtee tuolta menee. Toi 3D-efekti ei ole ihan mitenkään älyttömän vakuuttava siis. Koska Mega Drivessa ei ole sitä hardware-spritejen skaalausta, niin nuo on tehty niin, että noista spriteista on jotain erikokoisia versioita niin kuin tuolla pelikasetilla. Ja sitten niistä aina sopivassa kohdassa niin kuin ladataan isompaa pykälää. Tää on varmaan ollut niin kuin aikanaan ihan hyväksyttävä taso, että tälleen näin.
Toi on tosi smoothi toi lattia feikki 3D-efekti, siitä mä tykkään. Mutta sitten muuten niin ei. Ei ole niinku ihan karmea pökäle, mutta ei ole mikään huippukaan ja mieluummin tän kokee kolikkopelinä. Noniin. Isot spriteit, hienot. Tosi kankea ohjaus. No aika sillain perus tämmönen koti racing peli. Tämmönen pseudo 3D 2D raceri. Joo. Taitaa tulla noudeja. Joo, en mä ehdi mitenkään enää. Mutta kyllä tääkin niinku harjoittelemalla olisi mentävissä. Eiköhän se riitäs. Mutta ei jatkoa. Lähdetään katsomaan mikä on seuraava. Vitsi mua ahistaa. Mitäköhän mun kuuluu niinku tehdä? Kuka mä oon? Mä oon toi joka lyö. Okei, B:stä ei siis lyö. Osuin. Palo. Ilmeisesti ne ukot juoksee automaattisesti. Mä vaan löin liian huonosti. Heitä se pallo nyt. Ei se palo. Voi perhana. Okei, mulle riitti tää. Mulle on ihan sama, vaikka tää olisi maailman paras baseball-peli. Mä sanon silti ei jatkoon. Ihan siisti grafiikka tässä. Joo, tosi siisti toi. Tuleeko joku pseudo 3D vielä tähän? Joo, tuli. Tää ei toimi. Koska vaikea nähdä mihin omat ammukset menee ja sitten että mihin kohtaan tarkalleen ottaen vihollisen ammukset tulee. Tää ei toimi. Tossa on ihan siisti efekti tuossa päätykissä. Joo, toi loppupomon räjähdyskin niin oli tosi epätyydyttävää, että se olisi saanut räjähdellä vähän kauemmin. Ja tää on nähty, ei se enää tosta muutu kummemmaksi. Ei jatkoon. Jotain lentäviä aivoja. Pisaran muotoisia alieneita. Hakeutuvat. Sivusta päin. Onneksi mä jatkoin tätä peliä vielä. Ja tääkin on hyvin toteutettu. Joo, siis tää Thunder Force on kyllä mega. Tää on kyllä hyvä peli. Tää peli on ehdottomasti jatkoon. Pelattavuus oli hyvä. Sitten siinä oli hyvät ne lisäaseet. Ja tykkäsin myös siitä, että välillä mentiin side-scrolleriin. Pelataan easyllä. Mä oon kuitenkin aika ruosteessa. Okei, B käyttää pommia. Toi on aika päheä toi pommi. Mä muistelisin, että siinä kolikkopelissä ehkä piti oikeasti tälleen rämpyttää. Nämä musathan on tosi hyvät tässä. Mutta ne soi liian nopealla tempolla tässä NTSC-versiossa. Ja sitten tässä on hienot nämä aseet tässä pelissä. Tässä on erilaisia aseita. Tää on se perusase, tää punainen. Sitten on vihreä ase ja sininen. Vihreä on niinku tällainen. Mut mun lemppari on tää sininen. Mä en tiedä mikä on oikeasti tehokkain. Mut mennään tällä. Sitten tulee ensimmäinen tämmönen boss battle. Tää on ihan hito hyvä bossi niinku. Mulla ei oo enää yhtään pommeja jäljellä ja tolla ihan sikanaan tykkää tolla pomolla.
Mut se nyt riitti anyway. Me nähtiin jo mikä tää oli ja siis mulle tää peli on aina jatkoon. World Cup Test Match. No vitsi, lähdetään suoraan World Cupiin. Englanti ja Argentiina, no niin heti kovat panokset ensimmäisessä matsissa. Kuka mä oon? Ei siis tämähän on ihan surkea. Kun tässä on jotenkin oudosti, että heti kun mä saan pallon, niin multa lähtee kontrolli, toi tekee ihan elää omaa elämäänsä toi jalkapalloilija. Tai okei, multa ei lähde kontrolli, mutta se on toteutettu niin köpöisesti, että se tuntuu ikään kuin siltä, kuin ei olisi kontrollia ollenkaan. Ja mä en ole edes niinku vihainen siitä, että mulle tulee maaleja. Ei, tää on häpeäksi niinku tälle konsolille ja häpeäksi jalkapallolle. Nyt riitti. Ei jatkoon. Okei. Tässä piirretään jotain niinku ääriviivoja. Tohon on palannut puolet tän rommin tilasta tohon Come On Boy. Joo, ei. Tais niinku jotenkin, että jos tais joku bonuspeli ja tässä olisi joku muu niinku se pääkoukku, niin sitten tämän voisi jotenkin niinku hyväksyä, mutta se, että tää koko peli on tätä, niin ei, tää ei vaan niinku millään mittapuilla ole jatkossa tää peli. Mä en tätä tuu varmasti enää lataamaan ikinä. Tsekataan sitten meidän lopputilanne, kun ollaan käyty kaikki 18 peliä läpi. Meillä oli 18 peliä, joita me testattiin, ja niistä 8 on jatkossa ja 10 ei ole jatkossa. Ja kokonaisuutena, jos arvioidaan tätä launch lineupia, niin eihän tää niinku nykymittapuulla ole kauhean hyvä. Mutta meidän täytyy muistaa, missä kontekstissa tämä julkaisu on. Eli tämä oli ensimmäisiä 16-bittisiä systeemeitä, mitä tuli markkinoille, varsinkin länsimaissa. Monelle pelaajalle tämä oli tosi iso graafinen hyppy 8-bittisistä systeemeistä tähän 16-bittiseen maailmaan. Eli osa näistä peleistä pitää myös nähdä niin, että ne oli sen ajan sellaisia tekniikkademoja. Just nämä kaikki niin kuin Space Harrierit sun muut, niin se oli siihen aikaan varmasti ihan makea ajatus, että sulla on melkein se kolikkopeli experience kotona. Mutta mitä mieltä sä oot? Oliko mun listaus reilu vai liian lempeä? Ja olitko itse eri mieltä jostain? Ja puuttuko jotain pelejä sun mielestä tuolta listalta? Toihan oli vaan tempastu yhdeltä retrofoorumilta, koska mun piti johonkin vetää raja. Ja tällä kertaa mä vedin sen rajan tohon listaan. Nämä oli mun mielipiteitä, ei missään nimessä absoluuttisia totuuksia. Voi olla, että mä teen jatkossa jonkun vastaavan kimaran jostain toisesta systeemistä, esimerkiksi vaikka Super NESin julkaisupelit tai PlayStation 1 julkaisupelit. Tää formaatti on ihan kiva tehdä ja tässä samalla tulee hauska snapshotti tiettyyn ajankohtaan pelaamisen historiassa. Hei, jos tykkäsit tämmöisestä sisällöstä, niin tykkää videosta ja pistä kanava tilaukseen, koska tällaista sisältöä on tulossa lisää tälle kanavalle. Ja pidemmittä puheitta nähdään seuraavalla videolla. Kiitos, moi!